Joo. Mennään tonne sitten. My friends, it's clear open skies, but don't take it from me. Get out there and enjoy the sun. Leikkiä, mites mä voin katamaan? Saa katanan niinku käyttöä. Joo, noin aika luotisia, niin kyllä noin vastustajat tietysti mulla on äärimmäisen surkeat aseet. Scavengers led by Yelena Sidorova, presumed armed and dangerous, have assaulted multiple homeless persons. Night City officials are offering a reward for neutralizing the threat. Poliisi ei näköjään pysty hoitamaan, niin ne tosiaan niin palkkaa kansalaisia tekemään tän loma-apulaisseriffejä. Tää olisi ehkä pikkasen helpompaa, jos sitä ei tarvis niin ajaa tästä first personista, vaan vois kolmannesta personasta ajaa tätä autoa. Tai sitten tällä nimenomaan haetaan sitä erilaisuutta GTA. Tää ei oo mikään GTA, vaan tää on niinku roolipeli. Pelaajat on kyllä aika usein niin huijaa itseään aivan liikaa. Kyllä se on tässä. Onko se navigaattori? Mä luulen, että tässä muuten menee hetken aikaa oppia tää kaupunki. Olen aika hukassa. Punainen valo, näin paljon mua kiinnostaa.
Mitenköhän mä saisin noi? Siitä mä tohon lähelle. Okei, nyt toi meni vähän paremmin. Erikoiskykyjä kun alkaa käyttää, niin sitten ehkä niin pärjääkin vähän paremmin. Et ei kannata yrittää räiskiä. Hyvät klaret tässä näin kyllä.
Calling all NCPD subcons. Suspected organized crime activity observed in the region of Goldsmith Street. Scavenger presence reported, led by one Barry Alkin, wanted on charges of first-degree murder and illegal trade in cyberware. NC authorities offering payment for neutralizing Alkin and his accomplices. Täytyisi jotenkin päästä, mutta ei. Ei ihan onnistu. Näillä kengillä tai kyberjalat pitäisi olla. No niin, näköjään onnistu täältä. Nyt mä alan tajuta tätä näin. Vähän liikaa porukkaa. Napauksen snipu. Granaatteja.
Siihen. Hauskaa, kun aseet menee kaikesta suojasta läpi. Sorry.
oli onnenkantamoja. Sehän kyllä kybersilmillä näkee. Olipa uskomaton iskintä kyllä. Kaukonen. EPM-tyyppi. Huijausposti. Oho, se oli joka jännempi ase. Tuolla tuo... Täällä oli sillä snipukivääri ilmeisesti. Sillä, että sitä ei tahdo saada. Etenä. Melkoinen soolokeikka. Kiväärikin on jostain syystä vaihtanut paikkaa. En tiedä miksi, mutta...
mitäs me tykätään? Kyllä me taidetaan tykätä tästä kuitenkin. Vaikka mä oon Rynsesterin miehiä, niin... Okei, konekivääri on, tarvii vähän kehoa ehkä. Ehkä ei ole mun tyyppinen. Eli nää on niinku periaatteessa tämmöstä tavanomasta roskaa, mitä näitä löytyy. Crusherille on. Joo. Et joskus näitä voi tipahtaa sillain niinku... No toi Nekomata on tarkkuuskivääri, et siinä voi niinku... Sitä voi silleen niinku olla hyötyä. Ai, sorkkarautan ei tappa vaan se. Ja. Okei, enpä tiennytkään tuota, mutta... Sitten tota noin, niin... What the? No, missä mun auto? Elikkä tää... No tossahan se... Stylishly. Kuvausaika taas. Kannattaa sitten ehkä vähän väistää, jos haluaa olla hengissä. No, mä varoitin. Poliisi ehkä katsoi, että ajoin jonkun päälle. Selvä. Ai niin, Samperi piti se yksi tehtävä tehdä. Tätähän on tullutkin. Niin tolleen... Dekkeri homma. Sorry. Poliisi edessä vaan kohtaa larvoida. Ei mitään ratkaisu. Ei kuulu meille. Hyvänäkö vetoa, että tähän muuten tulee jotain modeja, mistä pystyy niinku autoa ajamaan niinku kolmannesta persoonasta. Kun se näkyvyys on vaan silloin huomattavasti parempi. Stand here. The sun is down, but I hope you're still up. Got a shopping excursion planned in Kabuki? Well, let your children know your schedule just opened up. Oops.
oo mitä. Nyt se ampuu takasin. Ah niin, poliisineissa rupesi ampumaan. Joo, tämä ei ollut ehkä paras idea. Jatka alkaa kippaamaan porukkaa kadulla, niin ei välttämättä niinku sitä osata arvostaa. Vertikaalisuudesta puhuttiin tässä näkyen, niin joo. Nää tiet menee tässä päällekkäin muun muassa. Mitäs mä olin taas kattomassa? Ai nyt, no okei, se on... Se oli korkein vaarallisuusasteen juttu. Mennään vaan tähän dekkeritehtävään, että... Ah, okei, okay, no se oli ihan tässä vieressä.
saatiin uudet housut. Joo, sieltä tuli katanan kanssa päälle tyyppi, mutta... Mulla oli oma katana kanssa. Nää on aika siistit. Tyyli ennen tarkoitusta. Eli tosiaan niinku... Pitäis olla mitään väliä. Tuo on vähän... Joo. Tää loot-systeemi nimenomaan, että sulle tulee pikkasen parempaa kamaa jatkuvasti. Niin se mun mielestä ei toimi kyberpunkissa, missä niin kuin, no okei, onhan siinä laadussa on ero, mutta kun siinä se on oman tyylin esittelyä, tyylinen tarkoitusta, oksistaa. Jotain tosi hassua tavalla. So, looks like we found the last honest cop in this city. Her name's Anna Hamill, and whatever she's investigating, it's made her a lot of enemies. She'd do best to cut it out if you catch my drift. Okay, look, I know how it sounds, but somebody would have taken this gig anyway, right? I don't know. Maybe there's an angle you can play here. Either way, info's attached. Onks se Night City? Don't do this. No, random katuväkivalta ei ole millään tavalla erikoista Night Cityssä. No, please, no. On hyvää päivää sullekin. Okei, engineeringiin sain jostain perk pointin jostain syystä. Tässä on tämmönen hurmaava massa itsemurha ollut, että... Okei,
Mitä? Sainko mä lasit jopa? No nyt alko lyytikirjoittaa. Ainoa mikä olisi parempi, olisi niinku noi peililasit. Ah, pahus. Okei. Taisin muutaman asiakkaan ampua siinä sivussa, mutta me... Who's counting? Know this woman? 30-something, slightly shorter than yourself. Heard she comes around here a lot. This is Kabuki. We get a lot of people. Smartasses? A lot of them, too? Yeah, smartasses, too. Smartasses who can recognize a cop's face? So how about it? Niin no joo, poliisi varmaan tunnistetaan hyvin nopeasti. I might. Kaupungissa. Depends on how much you'll be spending on your, groceries today. Here, talk. Girls, I think I'm going to this hotel. Right over there. Tyypillä oli pokkaa kysyä rahaa, mutta mä olin tappanut tuohon noin niinku tusinan verran porukkaa. Se oli lapsi. Joo, mulla tuppaa nää. Lähtee vähän käsistä ilmeisesti. Joo, tästä. Olisi ihan heti niinku uskonut. Otan taas kuvan, koska siis toi on ihan tyylikäs. Mähän kirjoittelen blogiinkin näistä jutuista, niin... Hyvää näkökulmaa, mutta... Lopetetaan tää soolopelleily ja ruvetaan dekkeröimään niin sanotusti, eli hakkeroimaan. T-Bug sent me. Said you'd have something for me. You're V, right? Joo. She had me hold the demon. Demoni on siis ohjelma. Got a Militech power line. Think it'll do. Solid gear for a beginner. Okay, glad to grab a demon always. Hey. You could test it now. I have an access point. If you'd like, that is. You might extract some shimsoft or subroutines. Seems worth a try, either way.
Mä en tänään ottaa noi ohjelmat itselleni. Ah niin, mä kulutin ihan törkeästi rahaa. Tarvitsen paremman dekin ja lisää rahaa. Taisin pistää just niinku jotain 5 tonnia haisemaan, mikä on ihan käsittämättömiä määriä. Pingi ja ripuutti. Toi näyttäisi aika siisti. Tuota 77 pelejä. Joo.
Mieltä ei oo tätä. Tässä kestää hetki aikaa mulla taajuuta tää. Niin tässä on aika. Mä painan niin. Nyt se meni.